Hyökkäys vihdoin liikkuu, se avaa Hirvaselle tilaa leijappiin, levypallo Bucklesin käsiin, Buckles pyytää virhettä, sitä ei koskaan vihelletä, Gary Johnson menossa toiseen suuntaan, kaunis passi Eric McAllisterille, joka donkkaa ja Appleby. Jalonen vastaan Alex Weinberg. Hyvällä harhautuksella pelataan Weinberg sinne laitaan. McAllister käydä. Laine loistava syöttö. Vierasjoukkueella Aapeli Alanen. Voittoheitot ilmaan. Johnsonia saa heiton, saa taisteltua myös levypallon. Johnsonin käsin pallo ajautuu ja loistava syöttö Jaloselta, Eric McAllister. Sen jälkeen löytyy Mikko Jalonen, Jaloselta upea passi, Eric McAllister. On kyllä näkynyt. Ja sitten Scott ja McAllister vastakkain ja morjens! Ja Herbert. Pallo Hollowaylle. McAllister. Sinclair hakee riistoa, Johnson pelaa McAllisterille sisään, hyvin pysyy Sinclair mukana, mutta kanssa syöttö McAllisterille, sitten Jalonen tulee hakemaan ja Jalonen syöttää sinne McAllisterille ja sisään. Jalonen maan kautta kaunis passi McAllisterille, joka rullaa. Mitä puhuttiin koko kauden, nää pitää vaan viimeistellä. Kyllä, sitäpä. Ja nyt löytää loistavasti Johnson. Jalonen vastaan Alex Weinberg. Hyvällä harhautuksella pelataan Weinberg sinne laitaan. McAllister käydä. Nyt McAllister jätti ehkä sen oman 3 pisteheittonsa käyttämättä. Jalonen, McAllister ja pallo kori! Ihan 1-0, 2 yhtä vastaan koko ajan Koriheita vastaan, että McAllister korinalla ja nostaa 2 pistettä. Jalonen, ei kannata keinottaa rikettä. McAllisterille Kaaren nuppiin, 3 ilmaan, 3. Wilkerson hyvä harhautuksen ja sai edun itselleen. Heitto kierro, levypallo Korihaille, Holloway pelaa postaa. Screen vaihdetaan, Herbert, nyt Holloway vastaan Buckles, jolla 2 virhettä. Holloway pelaa kuitenkin postiin, jossa siellä mismatch Eric McAllister hyödyntää tämän. Pistettä Jalonen jättää Herbertille, joka antaa selän takana syötön Laineelle. McAllister pyörähtelee, ottaa vaikean heiton. Holloway kulmassa, Holloway haastaa Pekkolaa. Jälleen screen vaihdetaan ja loistavasti löytää kyllä nyt. Mikko Jalonen. Nyt on Allisterilla aikaa, tuo täytyy laittaa pussiin. Eric McAllister. Jaloselle, Jalonen maalla tulee alueelle, jälleen palloa ulos Herbertille, sen jälkeen McAllister tyytyy itse hypäriin. Hypäri pop! Kyllä se vaan noin 3 kuhilee rupeaa kurittamaan, jos... Jaha, Eric McAllister. Noin, se on kyllä... McAllister on pelannut hyvin. Siellä järjestäytyy hyökkäyksen Alanen. McAllister ottaa heiton ja niin. McAllister, Lindblom puolustaa. McAllister hakee kaukaa oman ratkaisun. Ja tähän peli oli se, että se 2 edellistä ottelua voittanut jenkkinelikko, niin Lehtonen ei kuitenkaan löydä ratkaisua. McAllister, Kaaren takaa, 3 ilmaa ja 3. Jalonen, ei kannata keinottaa rikettä. McAllisterille Kaaren nuppiin, 3 ilmaan, 3. Näköjään Vilpas vaihtaa, nyt on Edwards vastaan Jalonen. Jalonen McAllisterille, McAllister 3 pisteen heitto ja
Jonesissa. Saa levitettyä pallon McAllisterille, 4 sekuntia heittokilossa aikaa. Holloway ei ota heittoa, ottaa floatterin. Se menee kuitenkin levyyn. McAllisterille hyökkäyspään levypallo. Hän pyörähtelee, ottaa heiton. No, nyt tarvitsee donkata kyllä tästä. Oi, kyllä. Löytää Johnsonin. Johnsonilla olisi ollut paikka aikaisemmin syöttää McAllisterille, mutta ei sitä tee, mutta McAllister taas! Saa pelattua paidan pallon. No niin, nyt täällä menee sitten itelläkin jo kaikki sekaisin. Jalonen lähtee haastaa Bristolia. Nyt Jalonen saa sen heiton, mutta ohi. McAllister vielä levypallo. Holloway. McAllisterille, joka pelaa korin alle. Siellä Appleby koittaa pitää. Ei saa palloa. Jalonen käyttää sitä McAllisterilla. McAllisterin heittoharhautus. Loistava syöttö. Ja nyt hyviä suoritussuolia. Alanen lähtee hyökkäämään. Antaa McAllisterille. McAllister hyökkää. Löytää Herbertin kolmosen. McAllister Vansanen kimpussaan. Pelaa upeasti Leelle, Walker puolustamassa. Pallo toisessa päässä. Johnson lähtee haastamaan Minardia. Syöttö McAllisterille, joka löytää loistasti jalosta. Jalonen lähtee haastamaan. McAllister löytää loistavasti Holloway vapaa, mutta kukaan ei ole korille päin nyt tällä hetkellä, eikä oikein vapaata heittopaikka saada, kunnes Alanen löytyy sieltä Pyrinnön johdossa mennään. Kun Minardilla pallo ottaa 2 pisteen heiton, siihen pääsee Appleby. McAllister laittaa pallon Hirvoselle. Hirvonen pelaa postiin, jossa Luosmaalla mismatch alasta vastaan. Sen jälkeen Laine ei voi rikkoa, Steite lähtee haastamaan. McAllister loistavasti apuun ja saa DC Nokialle hyökkäyspään levypallo. Jolens Wilkerson ja Wilkersonin 3 pisteen heitto. Joka On kyllä näkynyt. Ja sitten Scott ja McAllister vastakkain ja morjens. Ja mitä hemmettiä. No nyt karkas. Joo, erinomainen syöttö Walkerille. Hyvin tulee kuitenkin McAllister. Ja hänet torjutaan uudestaan. Henri Kantonen vastaa Jalonen. Kantonen korjaa kohti, hakee vielä passilla Andersen ja McAllister. Buckles vastaa McAllister. Buckles lähtee kaatuvaan hypäriin vasen. Liikkuu puolustusmassa. Jason Conley lähtee haastamaan. McAllister edessä, Conley ei saa. Ja nopea hyökkäys taas Katajalta. Bryant menee yksin loppuun asti, mutta nyt on Erik McAllister vahvana edessä.